Bö! Ja nyt jatketaan sitten Kokkolan autohuollon Jessen kanssa. Katsellaan vähän, että miten noita akkujen moduuleita testataan ja mitä kaikkea sieltä nyt sitten taas viisauksia löytyykään. Ja jos et ole katsonut ykkösosaa tähän, missä käsiteltiin näitä akkuja ja moottoreita, niin käypä kattoo se ennen kuin jatkat tästä. Mutta nyt videon pari. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikelle muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mistäs tää möhkylä on? No, tämä on itse Volvosta. Tämä on XC90 Volvosta ja XC60 on hyvin vastaavanlainen. Joo. Eli se on upotettu sinne Kardaanitunnelin paikalle, joo, mikä on Kardaanitunnelin jäänyt vielä polttisautoon. Niin se on siellä ja siinähän on Volvossa semmoinen, että silloin taka-akseli on sähköinen ja polttomoottori vetää sitten etupäällä, niin sen takia se pystytään käyttämään ihan kokonaisuudessaan. Joo. Ja se koostuu, siellä on 6 kappaletta tämmöisiä moduuleita peräkkäin ja se on tosiaan auton alta kiinni siinä ja kohtuu helposti kyllä irrotettavissa tuo akku ja aika netisti vielä purettavissakin. Ja tää on tosiaan vähän sitä uudempaa polvea. Nämä ei enää turvonnutkaan ihan niin paljon ainakaan kuin se vanha malli. Ja täällä on sellaisia pussikennoja, samoja mitä monet japanilaiset käyttää Leafissä muun muassa. Niin eli ne on semmosia ihan litteitä levyjä ne kennot. Joo. Ja niissä on tosiaan vähän eroja, että osaa käyttää noita ja osaa prismakennoja, eli semmosia vähän niin kuin taskukirjan muotoisia ja sitten osaa käyttää niitä sylinterimuotoisia, esimerkiksi niin kuin Tesla käyttää. Joo. Sylinterin muotoisia kennoja. Onko toi Kardaanitunneli sitten hyvä paikka? Sinne ei varmaan ihan samalla tule sitten vettä kuin no kyllä se tietysti tuntuu, että se kohtuu hyvin on ollut ainakin suojassa nuo, että se on ainakin siinä XC90 se jää aika korkealle kuitenkin, että siinä on ihan maavaraa aika lailla. Joo. Ja että kyllä mä sanoisin, että se kohtuu hyvä paikka ehkä on. Toki sinne ei äärimmäisen iso akkua saa mahtumaan, että semmoisen XC90 kokostakin autoa niin ei tämmöiselläkään akulla aivan mahdottomia tehdä. Mutta siinä hybridikäytössä niin ihan varmastikin pätevä paikka sijoittaa se akku. Joo. Eikä vie sitten sitä tavaratilaa. Niin kuin monessa Mersussa ja Vemarissa, jos on siellä tavaratilan puolella, niin tavaratila on nostettu 5-10 senttiä sitä lattiaa ylemmäs normaalista, niin se menee yllättävän paljon pienemmäksi takaluukku. No täällä on sitten vissiin Mitsubishi. No se on Mitsubishi, joo, se on semmoinen Outlanderin akku ja siinä nähdään, että siellä on se sama vaiva kuin oli siinä toisessakin, mikä oli tuolla kellarin puolella. Ja tää oli kans vesivahinkoinen. Eristysvastusvikaa sen sisälle menneen veden vuoksi. Se oli kyllä ihan ulkoista vettä, että ei niinkään ehkä kondenssia. Ja tosiaan tää on semmoista komposiittia tämä kansi, niin mä uskoisin, että tuo ei ihan niin pahasti edes kondensoi kuin mitä ne peltiset tai alumiiniset kotelut. Ja se on sitten aina mitä isompi pinta-ala, niin sitä enemmän sitä kondenssia pystyy sinne kertymään. Että mun näkemys on, että sen takia Tesla sitä kerryttää aika paljon, että se on älyttömän iso pinta-ala ja akkua lämmitetään reilusti. Ja lämpötilaerot sen akun sisustan ja ulkokuoren välillä on merkittäviä. Tässä on nyt sitten Mitsun moduuli. No siinä on Mitsun moduuli, joo. Ja tämä on nyt nimenomaan tämmöisiä Prisma-kennoja, eli täällä on 8 kennoa aina tuossa moduulissa ja moduuleja oli muistaakseni 10 kappaletta akussa. Niin se taisi olla. Ja siinä menee itse asiassa auton sisälle tulee yksi tämmöinen läpivienti, missä on sitten tommonen huoltoerotin, eli mistä saadaan katkaistua se akku ikään kuin keskeltä kahtia. Joo. Se on sitten vähän turvallisempi jo käsitellä sen jälkeen. Tää on ollut yksi semmoinen vuotopaikka, näitäkin on nähnyt, että tämä tiiviste ei ole jossakin vaiheessa mennyt kunnolla paikalleen, niin täältä on mennyt ihan vettä täältä välistä. Sitten. Missä kohti toi on sitten? Tää tulee niin takapenkin alle. Joo. Sinne takapenkin siihen kohdille. No onko tässä nyt tuon moduulin? No siinä on sen moduulin testauskäyrä ja siinä on sen kapasiteetti, mikä se on, moduulin numero ja sitten on tommonen delta millivoltit, eli millivolttierot sen moduulin sisällä ja tässä on jo tullut 248 millivolttia, mikä on liikaa kyllä. Okay. Eli siinä nähdään se käyrä. Voidaan katsoa nyt tuossa ylhäällä vaikka lisää, on ehkä parempiakin esimerkkejä kuin tuo, mistä nähdään vähän, että miten ne käyttäytyy sitten. Joo. Erot, mutta sehän on nimenomaan moduulien sisällä voi olla eroja, mutta sitten koko akkupaketin sisällä olevat erot on se mikä merkkaa. Eli jos täällä nyt on sitten 80 kennoa, niin otetaan kaikki ikään kuin yhteen jonoon
Ja se BMS mittaa koko ajan niitä kaikkia ja siellä ei saa liian isoja eroja tulla. Joo. Et siellä, nyt en muista Mitsusta mikä siellä on vikakoodiraja, mutta kyllä normaalisti jo 100 millivolttia on jo paljon. Joo. Että tuo 250 on jo tosi paljon. Kuulostaa pienelle, mutta näissä hommissa se on paljon. Joo. Et sitä tosiaan pyritään niin pelaamaan, että ne olisi millivolttien sisällä olisi ideaalia, mutta ei ne ihan taho pysyä. Mutta kuormitustilanteessa se tahtoo olla, että ne erot sitten tulee. Joskus voidaan mitata joku hetkellinen jännite, niin se voi näyttää ihan hyvälle. Kaikki on ihan hyvä. Mutta sitten kun lähdetään kuormittaa sitä mitä isommalla virralla, eli isommalla teholla, niin sitä enemmän niitä eroja tulee. Ja sitä tosiaan voi katsoa tuossa ylhäällä. Meillä on nyt siihen laitteet, millä pystytään vähän kurittaa näitä moduuleita ja hakemaan sieltä näitä vikoja. Täällä on nyt sitten moduuleita avattuna. No siinä on nyt muutama esimerkki vähän niistä, miten niitä voidaan rakentaa. Ja tässä on sellainen Bemarin moduuli. Näitä on tosiaan 5-sarjassa, 2-sarjassa, 7-sarjassa, Onko ne ihan X5. identtiset? No käytännössä tietty vuosimalli erään, niin ne on identtisiä. Niitä on niin napaisuuseroja, että ne vaihtaa, eikö itse asiassa tämä BMS vaihtaa päätyä, niin päin se taas mennä. Että niitä on vähän niin kahta eri moduulia valitettavasti. Aina olisi parempi, kun olisi pelkästään yhtä. Mutta sitten nähdään vähän, että täällä on meillä toinen pääty, olisiko tuo, kumpi nyt oli miinus vai plussa ja toinen on toisessa päässä. Ja sitten siellä menee siinä menee aina seuraavaan kennoon ja seuraavaan kennoon hyppäytetään tuolla. Ne on hitsattu. Eli tuolla me ei valitettavasti yhtä kennoa tuonne ei pystytä vaihtamaan. Joo. Se on aina moduuli pystytään kyllä vaihtamaan, jos semmoinen tilanne, että yksi olisi vaan rikki, niin voitaisiin vaihtaa yksi moduuli kyllä. Mutta sitten esimerkiksi tämä Mitsubishin tilanne, niin ihan samanlainen järjestys näitä moduuleja, mutta sitten kun siellä on yksi viallinen, mitä tämä on, niin se pystytään ihan pulttiliitoksella ottaa sieltä irti ja vaihtamaan. Tässä oli semmoinen erikoistapaus, että tänne oli päässyt vesi just sen ylätiivisteen kautta ja tässä on semmoinen pieni BMS-kortti päällä ja se oli kastunut ja se oli mennyt oikosulku ja se oli vetänyt tuon yhden nolliin. Okei. Eli se on rikki, sille ei voi enää tehdä mitään, mutta nämä muut on ihan kunnossa. Niin siitä jos me saadaan tuommoinen kenno jostain hommattua, niin pystyttäisiin rakentamaan kyllä ihan hyvin vielä käyntikuntoinen moduuli niin sanotusti. Kaikilla merkeillä on omaansa ja voi olla, että siellä on jopa samoja kennoja, mutta sitten ne on rakennettu ja hitsattu eri tavalla kasaan ja eri muotoja, eri liittimillä ja eri BMSillä ja sitten niin kuin Bemarillakin niitä on tosiaan kahta eri. Meillä pitää olla sitä ikään kuin ykkös- ja kakkosvariaatio, että me pystytään rakentamaan niitä akkuja ja samalla kapasiteetilla, että me pystyttäisiin niitä yhdistelemään. Porschella on vielä vähän hankalampi, sillä on 4 erilaista, 8 moduulia, joista 4 on erilaisia, niin pitää olla niitä kaikkia, jotta pystyttäisiin rakentamaan niitä akkuja. Joo. Ja se tässä on nyt vähän se minusta mennyt pieleen tässä koko sähköautosuunnittelussa, että jos jotain olisi pitänyt standardoida, niin akkumoduuli olisi pitänyt standardoida. Niin. Olisi pitänyt standardoida, että tässä on tämä halpa rakenne. Tehkää tämmöisiä, se on tällä kemialla, se on tämän muotoinen, siinä on plussa ja miinus tuossa. Ja saatte suorittaa. Sitten seuraava olisi ollut semmoinen, vaikka sanotaan vähän, mikä keskittyy siihen kapasiteettiin, että on ison kapasiteetin ja ehkä ei niinkään tehoon, mutta enemmänkin energiatiheyden kautta ajateltu moduuli. Ja sitten olisi yksi performance-moduuli. Olisi ollut 3, jos sanottu, että nyt saatte 5 vuotta valmistaa tämmöisiä. Sitten tulee seuraavat 5 vuotta. Niin kyllä olisi helppo korjata akkuja. Niin. Meillä olisi 20 eri moduulia varastossa ja pystytään korjaamaan sähköautot. Eli nyt pitää olla joka merkki. Satoja, siis aivan älytön, siis ei mitään tolkkua. Mutta onko teillä nyt miten paljon näitä moduuleita irrallisia? No, kyllä meillä nyt on moduuleita jo paljon, että toki ei, niistä on puolet semmoisia, mitä ei pystytä hyödyntämään, että ne lähtee käytännössä kierrätykseen, sitten ehkä energiavarastokäyttöön tai sitten ihan hävitykseen, kierrätykseen, mutta on niitä jo paljon, mutta tosiaan ongelma Porscheen kanssa on se, että meillä voi olla vaikka kuinka paljon sitä hyvää ykkös- ja kakkostyypin moduulia, mutta niitä 3. ja 4. tyypin moduuleja ei yhtään. Joo. Niin sitten sitä ei takkua kasaan niistä. Joo. Ja se on se ongelma, että ja sieltä ei tarvitse puuttua kuin se yksi. Ja sitten, että sä saisit semmoisen hyvän sen tyypin moduulin, niin voi olla, että joudut ostaa montakin akkua ennen kuin se osuu. Että sulla jää niitä toisia voi jää hyllyyn vaikka kuinka. Ja se on tässä tekee sen hankalan. Sitten kun pystyisikin noita yksittäisiä kennoja vaihtamaan, niin olisi huomattavasti helpompi, mutta ainakaan meillä ei tässä vaiheessa ole semmoisia välineitä, että pystyttäisiin. Se vaatisi sitten jonkun laserhitsauksella? No se on jollakin laserhitsauksella tehty ja ei se, että se turvallisesti pystyisi tekemään sen jälkeen, kun on ladattu ne kennot, niin ei oikein taida olla edes mahdollista. Voi olla, että jossakin olosuhteessa onkin, mutta ei ainakaan meillä tässä vaiheessa.
Onko toi niinku liimattu vai onko se vaan tällainen suojaliima? Siihen on suojaliima, se painetaan luultavasti se ultraäänihitsillä siihen kiinni, ensin tuo johto ja sitten siihen pannaan tuonne suojalakka tai liima päälle. Ihan hyvä sinänsä, koska nuo on Teslassa ongelma, ne hapettuu irti kennoista ja sitten tulee ongelmia. Että joku tommonen ratkaisu olisi Teslallakin ollut ihan hyvä. Nyt sä pystyisit suunnittelemaan aika hyvän akun. Mä pystyisin suunnittelemaan koko infrastruktuurin. Joo, mutta sanotaanko, että kyllähän sitä, ja onhan ne oppinut virheistä valmistajakin, onhan se ihan selvä asia, että seuraava polvi tulee, ne on jo huomattavasti parempia ja mehän nyt korjataan niitä ensimmäisiä. No onko niitä Model 3 akkuja teille tullut? Model 3 akkuja on tehty, nyt korjattiin justiin 2 viikkoa sitten yksi. Ja se lähti. Ja sitten mulla on tuolla purettuna yksi Yn ja yksi Yn akku on nyt purettuna. Mä tilasin yhden 3 akun meille itselle. Joo. Mikä nyt sitten puretaan. Mutta onko se niinku moduulinvaihto niissäkin vai mitä? No mahdollista, moduulinvaihto on mahdollista, mutta se ei ole ihan niin nätti homma. Joo. Ne on isoja ne moduulit, suoraan valtavia. Ja niihin pitää tehdä aikamoiset laitteet, niin ne pystyy sieltä turvallisesti nostamaan pois. Et se ei ole ihan niin helppoa kuin näistä S ja X. Mutta on tehty. Mutta niissäkin tahtoo olla, vesivuoto-ongelmat tahtoo olla ja sitten tuo viimeisin mikä tehtiin, niin siellä oli semmoinen vesiputki mennyt poikki sieltä akun etupäästä. Eli se on valitettavasti aika heikoilla paikalla ja ne murtuu ja vuotaa nesteet sitten. Onneksi tuossa oli vuotanut ulos eikä sinne akkuun sisälle. Sitten sinne äkkiä voi käydä huonommin. Mutta. No täällä on nyt sitten taas jotain ihan uusia osia. No joo, tässä on sitten mitä kun me näiden kanssa tietysti kun touhutaan, niin aina pitäisi koittaa jotain kehittää eteenpäin. Niin tässä on se tosiaan sulakekansi. Otetaan tuosta vaikka yksi tommonen sulake tuolla. Nämä sijaitsee vähän niin kuin näin. Joo. Ja akussa on päällä sulakekansi, mistä pääsee sitten ottamaan, kun akku otetaan irti, niin ensimmäisenä tuo sulakkeen irti. Eli ikään kuin tehdään se sama kuin tuossa Mitsubishissa sieltä sisältä ja otettaisiin se katkaisu auki. Niin valitettavasti tämän kannen korroosiosuojaus ei ole ihan onnistunut. Ja tässä nyt on yksi pahimmasta päästä. Näitä on ollut useampia kyllä tämmöisiä, missä oli ihan ollut reikä läpi. Mutta tosi paljon näkee tämmöisiä, että siellä on liimasauman kohdalta on jo maali lähtenyt ja ruostunut ja se vuotaa sitten vettä sinne. Joo. Sinne sisälle. Ja näitä saa toki Tesla myy näitä uusia, mutta se on edelleen tämä sama vesiväreen maalattu peltinen lätkä. Joo. Ja valitettavasti ei oikein ole luotettava. Niin siihen nyt on sitten ihan vaan piirretty ja teetetty 1,5 millinen rosteri, niin se ei kyllä nyt sitten enää häivy sieltä mihinkään. Että se kestää niin sanotusti isältä pojalle kyllä tuo. Ja se tulee sinne, sitten oli aika paljon huolestuneita kansalaisia, kun mä julkaisin, että nyt se hapettuu se akkukotelo, kun se tulee alumiiniin kiinni, mutta se tulee itse muoviin kiinni. Okay. Siellä on se muovinen se sulakekotelo, mihin se tulee kiinni, niin se ei sieltä kyllä hapetu mihinkään. Ja se liimataan siihen kyllä, että käytännössä ei tule mitään tämmöistä sähköparia pääse muodostumaan siinä. No mikä tatti tossa on? No siinä on sitten tattivaihtoehto, että jos haluaa, niin me on sitten lisätty tämmöisiä kuivauspatruunoita ja tää on meidän mielestä, mä kaikille ainakin suosittelen, jotkut haluaa, jotkut ei, lähes kaikki ottaa kyllä, niin Tesla-akun tosiaan se ongelma on se, että sinne muodostuu kondenssikosteutta. Vaikka sinne ei tulisi sitä ulkoista kosteutta, niin sitä akkua lämmitetään ajossa, kun mennään laturille, niin lähemmäs 50 astetta. Ja sehän on silloinkin kesähelteelläkin huomattavasti lämpimämpi kuin se ulkopuoli. Joo. Ja nyt kun me katsotaan sitä sieltä sisäpuolelta, niin se on sisältä lämmin ja ulkokuori on kylmä. Eli kaikki kosteus, mitä siellä ilmassa on, niin se kondensoituu sinne ulkopinnalle. No nyt se ajatellaan, että siellä on sitä pinnoilla sitä kosteutta ja se lämpenee, niin se puhaltaa sieltä, siinä muodostuu painetta, niin on pakko tulla ulos ja siellä on venttiili, mistä se päästetään ulos, se ilma. Niin se ikään kuin lähteekin, ei lähdekään se kosteus sieltä seinämiltä, vaan se lähtee se kuiva ilma poistuu. Ja sitten me taas, kun se tulee jäähtymissykli, me vedetään uutta kylmää ilmaa sisään, mikä on taas kostea ja se on taas siellä akussa. Ja taas se kondensoituu sinne ulkopinnoille ja se on ikään kuin noidankehä on valmis. Joo. Toki sitä voi poistua sieltä välillä luonnollisestikin niin kuin pitäisikin, mutta kyllä mun näkemys vähän on, että Teslan akku on valitettavasti suunniteltu vähän lämpimämpiin olosuhteisiin kuin mitä meillä on. Joo. Ja voi olla, että se ei ole niin iso ongelma tämä kondenssikosteus tuolla Keski-Euroopassa tai Kalifornian tasolla, mutta täällä meillä se kyllä tuntuu olevan. Ja tämä nyt on sitten ratkaisu, mikä me tehdään, eli me kylmästi tulpataan se akun normaali huohotusventtiili, mikä on siinä käytännössä akun päällä, sellainen pieni yksitieventtiili, mikä yleensä vuotaa kyllä jo aina lähteissään, niin me pannaan siihen pikku teipin palanen vaan päälle. Ne umbrellaventtiilit putsataan ja jätetään kyllä, niitä ei voi poistaa, koska ne on turvallisuuden takia siellä
pohjassa. Eli ne on semmoiset, jotka jos tapahtuu se katastrofi, että se joku syttyy siellä akun sisällä, niin paine purkautuu niiden kautta. Se on niiden tehtävä. Eli siitä ei tule pommia sitä akusta, vaan se purkautuu se paine. Niihin ei voi koskea, mutta se toinen huohotus voidaan kyllä turvata. Mutta siinä 3. oli vain 2 niitä umbrella-venttejä. Joo, niin on. Ja se johtuu taas siitä, että siellä on ilmareitit rakennettu eri tavalla. Okay. S:ssä pitää olla joka moduulin kohdalla pitää olla. Joo. Ja 3. ei tarvitse olla kuin päissä. Okay. Mutta nyt meillä tulee tosiaan sitten tämmöinen patruuna, josta tulee letku tähän sulakekanteen. Me tehdään se tähän, niin me ei tarvitse tehdä se akkuun muutoksia. Eli voidaan joskus muuttaa takaisinkin, jos haluaa. Niin tänne tulee letku ja tänne tulee vielä pikkuletkun pätkä. Ja nyt kun me ajatellaan mitä tapahtuu, niin kun se akku lämpenee ja laajenee se ilma, niin se puhaltaa nyt sen tämän kautta sitten ulos. Taas kun se jäähtyy, niin se vetää tämän kautta ilman sisään. Eli me tehdään sille ilmalle helpoin reitti kulkea. Ja se on nyt sitten tämän kautta. Ja mitä täällä on sisällä, niin täällä on silikageeliä. Just sitä samaa, mitä on se 3 gramman pussi niissä lenkkareissa, mikä ostaa kaupasta, niin pitää ne kuivana. Niin se hämmästyttävä 3 gramman pussi riittää, pitää ne kengätkin kuivana, niin täällä nyt on sitten 0,5 litraa sitä. Ja se imee kosteuden mennessä. Ei se tietenkään varmaan 100% poista sitä, mutta tarkoitus olisi, että me saataisiin se sisälle otettava kormausilma olisi mahdollisimman kuiva. Jolloin sitä kondenssiilmiötä varmaan tapahtuu vieläkin, mutta se olisi mahdollisimman vähäistä. Joo. Ja jos se pysyy semmoinen vähäisenä hikoiluna pinnoille, niin ei se akkua vaurioita. Mutta jos sitä alkaa muodostua enemmän, niin siitä tulee ongelmia. No pitääkö tätä huoltaa jotenkin? No tämä on ihan täysin huollettavissa, eli tässä on kierrekorkit päissä. Ja tästä tuossa näkyy, se on vähän jo kostunut, eli se muuttaa ihan selkeästi väriänsä. Ensimmäinen on se hailakaksi, sitten se lähtee muuttumaan, se on ihan oranssimmaksi sitten, kun se on oikeasti kostea. Ja siinä on kierrekorkit päissä ja ne pystyy sieltä levittämään vaikka uunipellille ja kuivata hyvin matalalla lämmöllä ja sitten pistää takaisin. Eli tämä on kuiva ja tämä on vähän kostea. Kyllä. Se ei ole vielä ihan märkä toinenkaan, mutta selkeästi jo kostea. Niin se tosiaan muuttuu ja ne muuttuu takaisin tämmöiseksi siniseksi ja sen jälkeen se voi pakata takaisin ja uudelleen käyttää. Nyt meillä on yksi asiakas, joka ajaa tosi paljon, niin muistaakseni noin 15 000 kilometrin välein hän on sen tehnyt. Laittoi mulle jotain punnitustuloksiakin, että paljonko siinä oli. Niin se oli merkittävä määrä, mitä se painoi enemmän märkänä tuo patruuna. No tuntuuko tässä nyt mitään? Mä luulen, että voi olla, että ei sitä ihan käsi ehkä huomaa, mutta sehän oli oikein punninnut sen jollakin digivaakalla ja se laittoi mulle kyllä sitä, mutta nyt en muista ulkoa ihan. Mutta kun mun mielestä valmistaja sanoi, että tuohon pitäisi jopa 2 desiä sitoutua puhasta vettä tuohon määrään geeliä. En ole itse kyllä tehnyt testiä siitä vielä. Mutta se on tosiaan semmoinen, sillä me on haettu patentti tuolle ratkaisulle. En tiedä miten lopulta sitten käy, mutta haettu on. Ja toivotaan, että jos saataisiin sille patentti, niin ja nyt se ainakin on tällä hetkellä ainakin vielä suojattu. Siinä mielessä. Ja me uskotaan kyllä, että Tesla-akkukin on hyvä akku, jos se pysyy kuivana. On niissä ollut kennovikojakin, mutta niitä on ollut kyllä tosi vähän suhteessa niihin kosteusvaurioisiin. Että kosteusvauriot on niissä niin isossa roolissa. Että meillä on itse itselläkin yksi 680 000 ajettu akku. Ja siihen oli tullut kennovika kyllä, mutta sekin vaihdettiin se yksi moduuli ja se on nyt meillä testiajossa tuolla ja niin ihan täysin pelaa vielä. Näkisin, että semmoisella jopa voisi 1 000 000 ajaa, kun se pysyy kuivana. Okay. Mennäänkö me sitten katsoa sitä moduulitestausta? Käydään katsoa vähän, että miten niitä sitten kuritetaan noita moduuleita. Yes. No mitäs täällä nyt sitten näkyy? No täällä näkyy sitten sitä vasta, mihin päästään oikein mielenkiintoiseen aiheeseen, eli mitä siellä moduulin sisällä nyt sitten tapahtuu ja miltä se näyttää, kun se on eheä ja miltä se näyttää, kun se on viallinen. Ja miten se selvitetään, niin sitä varten on tämmöinen kaksisuuntainen virtalähde, eli sillä pystytään nyt sitten kuormittamaan 225 ampeeria plussaan tai miinukseen ja jopa 300 volttiin asti olevia moduuleita. Ja siihen käytännössä kytketään, siinä on tehty tämmöinen kytkentärasia, missä on sulakkeita ja sitten on tämmöisiä adapterijohtoja. Siinä on nyt tämmöinen 1 Porschen moduuli nyt kytketty. Siellä on plussa ja miinus. Tämä on 48 voltin moduuli. Ja sitten siinä on tehty tämmöinen adapterijohtosarja, millä pystytään sitten kytkeen nuo alkuperäiset BMS-johot sinne. Eli kerätään dataa sitten sieltä kennojännitteestä jokaiselta kennolta talteen.
Ja sitten me ladataan se täyteen ja tehdään tietty purkutesti, pistetään tietty ampeerimäärä purkua ja puretaan tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten me saadaan sieltä kapasiteettitietoa ja me saadaan kennokohtaisesti tietoa, että miten ne toimii. Että pysyykö ne linjassa vai alkaako joku romahtamaan. Ja pystytään sitten analysoimaan, että onko se moduuli kunnossa vai ei. Joo. Eli jos me nyt katsotaan staattisessa tilanteessa ne jännitteet sieltä, niin se voi näyttää ihan hyvälle. Mutta sitten kun lähdetään purkamaan sitä, niin jossakin tilanteessa voi olla, että siellä yksi kenno esimerkiksi kyykkää ihan täysin. Joo. Ja silloin se autokäytössä ei enää toimi. Eli meillä on täällä nyt näkyy tuosta voidaan pistää mittaus päälle, niin meillä näkyy täällä kennojännitteet, mitä siellä on minimi ja maksimi ja tämänhetkinen. Ja sitten meillä näkyy hienosti vihreitä pallukoita, että kaikki on niin turvallisen rajan sisällä. Ja sitten meillä on toisella näytöllä on tämä powerin hallinta, mistä pystytään pistämään sitten nyt testi päälle. Eli pistetään 50 amperilla se purkamaan Noin, se lähti tekemään sitä. Eli siellä on nyt 50 amperia purkua ja siellä näkyy sitten tämänhetkinen jännite. Ja se nyt 42 volttia asti sitten tekisi testiä. Ja koko ajan logataan täältä nämä kennokohtaiset jännitteet. Ja sitten niistä tehdään Excelin kautta kaavio. Ja saadaan sitten siitä piirrettyä käyrät ja analysoitua niitä sitten vähän helpommin kuin näitä puhtaita numeroita. Joo. Voisi vaikka katsoa tuosta joku esimerkki. Pistetään tuo vaikka pois päältä. Mä voisin tehdä paremmalla ajalla tuon testin. Täältä nyt nähtäisiin sitten että me on lähdetty 4,1 voltista liikkeelle. Eli täällä on jännite on pystyakselilla ja sitten on aika vaaka-akselilla. Ja tuolla on 4,1 volttia ollut käytännössä kaikkien. Tämä on itse Teslan moduuli, eli siinä on 6 kennoryhmää, eli siinä on 6 viivaa tässä piirrettynä. Tuosta lähdetään purku päälle, heti vähän jännite romahtaa, mutta sitten se lähtee tasoittuu ja menee loppuun. Tämä kestää tämä testi vajaa 2 tuntia Teslan moduuliin. Niin ne piirtää koko sen testin ja ihan sinne loppujännitteeseen asti. Tämä on ajettu muistaakseni 3,15 volttiin asti ja sitten lopetettu se testi, niin ne on käytännössä ihan identtistä käyrää piirtänyt kaikki. Eli siinä on ihan ehjä moduuli. Joo. Ja sitten tämä laite antaa meille kapasiteetin sitä montako ampeerituntia siinä oli. Pystytään sitä vertaamaan sitten toisiin, koska nythän meillä sitten, jos meillä olisi, otetaan vaikka, sanotaan, että tämä olisi vähän vanhentunut moduuli, me otetaan ehjä tai parempi moduuli, niin se piirtäisi sen käyrän tähän yläpuolelle. Mm-hmm. Ja sitten se tulisi näiden 2 moduulin välille tulisi se ero. Joo. Ja silloinhan se tarkoittaa, että jos me laitetaan se moduuli sinne muiden joukkoon, niin ei se BMS sitä sen kummemmin erottele. Se katsoo, että täällä on liikaa eroa ja pelit seis. Okay. Eli ei voida tehdä sillä tavalla, että meillä olisi huonoja moduuleja 15 kappaletta ja sitten me laitetaan 1 uusi sinne. Joo. Se ei ole mitenkään ideaaliratkaisu. Ehkä toimii, jos on tietyn toleranssi sisällä, mutta ei ole ideaaliratkaisu. Eli sitten vaan pitää etsiä sopivaa. Sitten meidän pitäisi nimenomaan meidän pitäisi löytää saman verran vanhentunut moduuli. Joo. Ja Teslan kohdalla se on vielä kohtuullisen helppoa, koska niitä moduuleja on verrattain aika vähän, erilaisia. Mutta sitten just sinne Porsche-puolelle, kun niitä on se 4 erilaista, sun pitäisi löytää siihen oikeaan paikkaan oikealla kapasiteetilla oleva. Joo. Niin se ei olekaan ihan niin helppoa. Mutta sitten katsotaanpa sitten semmoinen viallinen moduuli, mikä on taas sitten tullut Hinurilla, niin miltä se näyttää, niin se tulisi tuohon verrokiksi. Niin sieltäkin on lähdetty ihan samasta pisteestä. Eli tuossa jos on mitattu jännitteessä, sieltä on todettu, että tämä on ihan hyvä. Ei mitään ongelmaa. Mutta nyt kun on lähdetty tekemään aika isolla virralla se testi, niin se muodostaa näin. Sieltä nähdään, että sieltä 1 tippuu pelistä pois. Eli se jännite tippuu huomattavasti nopeammin kuin muiden. Ja täällä lopussa sitten ihan romahtaa niin aivan alijännitteiseksi. Mutta jo täällä paikkeilla on jo liikaa eroa. Että se herjaa se kummasti tuolla vaiheessa jo. Joo. Ja sitten täällä lopussa tekee jo sen, että se auto sammuu eikä enää suostu lähteen käyntiin. Mutta siinä oli yksi niin Tesla-moduuli koostuu kennoryhmistä, eli siinä on yhdessä moduulissa aina 6 ikään kuin kennopakettia. Niin yksi niistä paketeista jostakin syystä, niin siitä on tullut kennoihin vikaa ja se on vikaantunut. Joo. Ja sitten se näkyy tuolla tavalla. Ja tällä tavalla näkyy esimerkiksi Porsche näkyy taas sitten, niin siellä näkyy ihan jokainen kenno erikseen. Teslassa nähdään se kennoryhmä ja taas Porschessa nähdään sitten ihan yksittäinen kenno. Ja nyt sitten jokaisen eri merkin moduulit pystytään samalla... Kyllä me pystytään käytännössä kaikki testaamaan samalla tavalla, että haetaan vaan vähän dataa, että minkälaisilla arvoilla sitä testataan ja mitkä on ne minimi-maksimijännitteet, mitkä on ne virrat, mitä pystytään käyttämään. Mieluummin käytetään vähän isompaa virtaa, nuo erot tulee isommiksi, niin on helpompi havaita. Joo. Että jos on liian tehoton tämmöinen laite, niin sillä ei välttämättä tuommoista isosta moduulista saadakaan sitä vikaa esille. Joo. Tämäkään ei riitä vielä ihan niin kuin Teslan täyskaasukiihytystä ei pystytä tällä
aiheuttaa. Okei. Että liian pienet vehkeet on vielä siihen Niin. Mutta sanotaanko, että ihan merkittävä kuormitus pystytään jo sille saamaan kuitenkin. Ja tämmöisiä hybridin moduleita niin ei pystytä ihan täysillä kyllä ajamaan. Että niin ajetaan silloin vielä 10-100 amperilla niitä on purettu. No, mutta tuolla on nyt näitä moduuleita vähän joka nurkassa nyt. No näitä on täällä on vähän Bemaria ja Porschea ja Mitsua ja Teslaa. Ja kaikille on niinku toi käyrä tulostettu, että katot sä sitten aina tosta, että... No se on se käyrä on yksi asia, mitä katsotaan, ja sitten meillä on vielä paljon dataa tuolla muutenkin, mutta se on nyt yksi semmoinen, millä helpoin lajitella niitä tuonne, kun pistetään niitä varastoon nyt, niin ampperituntimäärä ja sitten se käyrä, että ne pysyy, että se maksimikennoja, niiden ero ei saa mennä liian suureksi. Joo. Se on niin oikeastaan ne, mitkä siinä merkkaa eniten. Että niitä nyt on ruvettu toki tosiaan alihankintanakin tekemään, että siellä on itse Porschen akkuja on justiin, ja tämäkin kyseinen moduuli, mikä on tässä pöydällä, niin se on alihankintana tullut toiselta korjaamolta, että testataan niille nuo. Joo. Ja katsotaan, että onko se kennoissa vikaa vai jossain muualla. Yksi on kennojen sisäinen resistanssi, mitä me on ruvettu nyt mittaamaan niistä, niin se korreloi yllättävän hyvin kennojen toiminnan kanssa. Okay. Eli kennoista pystytään mitata niin tuollaisella mikro-ohmittarilla sisäinen resistanssi. Se on milliohmeja tai millioomin osia, mitä se on se resistanssi. Ja nyt noista Bemareista varsinkin, kun on saatu paljon dataa jo meidän taakse, niin osataan jo sanoa käytännössä sillä, että kannattaako ruveta edes tekemään kapasiteettitestausta. Eli siis ihan täältä niin kuin plus- ja miinusnavasta katsotaan? No voidaan katsoa niinkin, mutta voidaan katsoa kennokohtaisesti. Eli se on sitten taas tämä laite, millä tehdään se mittaus. Ja siinä on itse asiassa tosi jännite. Siinä on vähän niin kuin kaksikärkinen mittaus, että sillä saadaan tosi tarkkoja tuloksia. Niin että se itse mittauksen resistanssi. Kyllä, joo, niin se pystyy sen poistamaan siitä. Ja sitten eli se sitten nopeuttaa aika paljon. Se nopeuttaa todella paljon, joo. Se on niinku... Mä tähän asti, kun tommonenkin ottaa kuitenkin, kun se ladataan, sitten se pitää vähän balansoida, sitten ajetaan testi, niin siinä menee vaan se 2 tuntia vähintään. Niin sitten kun meillä on tehty pikahaarukointia tuolla resistanssimittaukselta, ei tätä kannata ruveta testaamaan. Joo. Tai että tämä on niin hyvä, että tämä kannattaa testata. Joo. Se nopeuttaa älyttömän paljon. Hakee meillekin vähän, että löydetään sitä dataa meidän taakse, kun ei sitä oikein taho saada valmistajilta, että mikä se pitäisi olla tai mitä se on. Mutta se pikkuhiljaa alkaa kertyä meillekin sitä dataa ja osataan sitten jo sanoa suoraan, että jos se on millioomin, niin ei tarvitse mitata. Ja jos se on 0,7, niin voidaan kokeilla. Joo. Mutta näitä on nyt tosiaan, yksi kaveri on meillä nyt 2 kuukautta tehnyt pelkästään näitä mittauksia. Ja niitä on nyt moduleita testattu aika iso nippu kyllä. Että varasto rupeaa käymään valitettavasti pieneksi. Pitää keksiä jotain ratkaisuja, että mihin niitä laitettaisiin. Mutta kyllä niistä osa saadaan kasattua takaisin paketeiksi sitten. Mutta valitettavan paljon näyttää menevän kyllä sitten kierrätykseen. Joo. Miten se kierrätys muuten tapahtuu? No tällä hetkellä kierrätyksestä saa antaa akuja vielä vähän rahaa mukaan. Okei. Että se ei vielä kukaan maksa niistä kyllä. Joo. Se oli muistaakseni nyt viimeisin soppari on semmoinen, että se on sen 0,5 kuution kontti ja maksako se nyt sitten 500 1500 meille. Joo. Se ikään kuin kierrätys, riippuen vähän mitä siinä on. Joo. Mutta valitettavasti on vielä sillä mallilla, että toiveessa olisi tietysti, että saisivat kehitettyä ne kierrätykset sille mallille, että siitä vähän saisi ennemminkin, niin, koska arvokkaita raaka-aineitahan siinä on, mutta toki ymmärrän, että ei se ihan helppoa sitä kaivaa sitten noista modulista esille sitä tarvittavaa. Että. Joo. Mutta kyllähän se tietysti kaiken kannalta olisi paras, että saataisiin sille mallille, että niitä olisi mielekästä kierrättää. No, sulla on nyt varmaan Suomen mittakaavassakin niin aika tämmöinen laaja-alainen kokemus nyt sitten kaikkiin erilaisiin voimalinjoihin on Polttix ja te olette korjannut kymmeniä vuosia niin täällä ja nyt monta vuotta sähköautoja, hybridejä. Kyllä. Niin miten sä näet nyt sitten nämä eri voimalinjat, että mitä teille tulee eniten korjattavaksi ja millaisia viikkoja? No totta kai vieläkin polttomoottoriautot on meillä se suurin määrä, mutta se nyt johtuu siitä, että se autokalusto vielä on enimmässä määrin sitä. Sanotaanko, että nykypäivänä se ajatus, mikä ihmisiltä polttomoottoriauto on kestävä ja hyvä ja kestää sen 500 000 kilometriä helposti, niin ei se vaan enää tämä nykypäivän polttomoottori. Niin kyllä se on niin monimutkainen, varsinkin diiseli, bensatkin on nykyään monimutkaisia, mutta varsinkin nykypäivän diiseli, puhutaan ihan näistä niin plus 20 vuosimallit, niin kyllä on harvassa ne, jotka yli 500 000 kilometriä ajetaan. Niissä on niin paljon niitä päästölaitteita, jotka aiheuttaa valitettavasti paljon ongelmia. Joo.
Niin, se 90-luvun dieseli, niin no siinä ei ollut se mielikuva siitä 90-luvun dieselistä, että se on se varma valinta, niin no joo, olihan se, niin. mutta kun ne ei enää ole semmoisia. No, mites hybridit sitten? No hybridissä saadaan sitten kaikkien parhaat puolet. Että se saadaan se polttomoottori ja kaikkineen päästölaitteinen, no ei ehkä ihan kaikkineen, mutta melkein. Ja sitten saadaan käytännössä kaikki sähköauton komponentit. Että jos nyt puhutaan plug-in hybridistä, mitä mä nyt pidän hybridinä, niin siellä täytyy olla ne kaikki sähköauton komponentit. Joo. Siellä on se akku ja moottori ja siellä on ne ilmastoinnin kompressorit on sähköllä ja lämmittimet ja siellä on DC-DC-muuntimet ja ihan kaikki, koska sillä pystyy sähköllä ajamaan. Joo. Niin sanotaanko, että vikapaikkoja on ainakin merkittävästi enemmän kuin pelkästä polttomoottoriautossa tai pelkästä sähköautossa. Että kyllä mä vaan näkisin, että tänä päivänä sähköauto on äärimmäisen yksinkertainen auto. Kyllä nyt kokemus on osoittanut, että hyvin ne kestää ja tiettyjä lapsuksia on, mutta niin on sillä polttomoottoripuolellakin, että ei ne ihan helppoja on nykyään polttomoottorivaihteistokompojen korjaukset. Että kyllä oma valinta on tällä hetkellä sähköauto käyttöautoksi. No miten sä näkisit sen 1 000 000 kilometrin sähköauton, että päästäänkö me siihen vai? Kyllä mä näkisin, että ei se oikeastaan ole edes ongelma, että kun me ajatellaan sitä akkua, niin mä oon itse pitänyt semmoista 3000 sykliä semmoisena, mikä se akun voisi kestää. Joo. Se voi olla ehkä jopa vähän paljon, mutta kyllä ne sitä luokkaa mä sanoisin voisi mennä. Jos tommonen Tesla nyt on, että sillä ajetaan se tosiaan 300 kilometriä ehkä sillä yhdellä syklillä, ehkä jopa vähän yli, niin se 3000 sykliähän tarkoittaa sen 900 000 kilometriä. Eli käytännössä se 1 000 000 kilometriä. Ja sen kaikki nyt ymmärtää, että siinä vaiheessa se akku voikin sitten olla tosiaan vähän huono. Joo. Ja saakin olla vähän huono, saa tulla vikoja. Mutta sitten kun me peilataan se tänne plug-in hybridin puolelle, että sillä ajetaan se 25 tai 30 kilometriä sillä akullisella, niin se 3000 sykliä onkin sen 90 000 kilometriä. Ja valitettavasti hybridejä kun ostetaan, niin ostetaan sillä ajatuksella, että mun pitää päästä sinne Lappiin ja siellä ehkä käydään kerran 3 vuodessa. Mutta sitten se arkiajo on sitä taajamasisäistä ajoa, mihin se sähkö riittää siinä hybridissäkin. Voisiko että parhaimmillaan tai huonoimmillaan ajetaan niin, että ajetaan töihin 20 kilometriä, ladataan töissä ja ajetaan takaisin. Ja päivässä tuli 2 sykliä. Joo. Ja se on aika äkkiä sitten käytetty akku. Ja sitten kun se tosiaan 100 000 kilometrin kohdalla, niin se voi olla jo huono. Joo. Ja se on ihan normaalia. Ei se välttämättä ole mitenkään niin. edes vikaa, vaan se on käytetty 3000 sykliä ja se on se akku on tehnyt tehtävän. Joo. Tarkoitat se, että sä et suosittele hybridiautojen hankintaa, mutta samallahan sä sitten poistat sulta asiakkaat. No se on justiin, niin meidän varmaan tulisi isoin liikevaihto, kun kaikki ostaisi hybridiautoja, mutta täytyy myöntää, että en ole kyllä kellekään suositellut, en sukulaisille enkä asiakkaille, että ostaisi hybridiautoja. Että toki moni tykkää, että se on heille oikea ratkaisu ja silloinhan se on oikea ratkaisu, mutta itse en ole kyllä suositellut. Itse olen koittanut kannustaa täyssähköihin ja aika monelle se käykin niin, että ostetaan se hybridi ja huomataan, että no mehän pärjättäisiin sillä täyssähköllä aivan täysin. Että hoksataan, että tämä jopa 30 kilsan range meille riittää, niin ehkä se tuo 300 kilsan sitten riittää. Mutta niin se tahtoo aika monelle olla tämmöinen porttihuumeteoria niin sanotusti. Se on porttihuume mamiksille. Hybridit siis. Niin se vähän tuntuu olevan. Mutta joo, tosiaan toisaalta ihan hyvä, että moni on tosiaan sanonut, että kyllähän seuraava laittaa sähköä. Niin. Kiitos, että taas pääsit tänne. Kyllä. Voi sanoa, että sä oot Suomen paras sähköautokorjaaja, niin siis monipuolisia. Taas nähtiin, että homma on laajentunut aika paljon. No kyllä homma on laajentunut meillä älyttömästi ja laajentumistarpeita olisi kyllä vielä lisää. Että katsotaan, että mitä nyt tulevaisuus tuo tullessaan, mutta kyllä meillä tällä hetkellä seinät meinaa kaatua päälle, vaikka meillä nyt on 2500 neliöä melkein käytössä tässä, mutta silti ei taho riittää. Mutta hei, kiitos tosi paljon. Hei, mitkä sun somekanavat on? Koska sulla on ihan mielettömän hyvää kontenttia tulee melkein joka päivä. No ei nyt en ihan joka päivä lupaa, mutta Kokkola Autohuolto kannattaa Instagramissa ja TikTokin puolella pistää seurantaa. Ja sitten mulla on itsellä Jesse Haapala Instagramin puolella ehkä on ollut aktiivisia. Joo, ja sieltä tulee siis ihan sellaista, että sieltä näkyy dieselautoja ja sähköautoja. Joo, kyllä. Yritetään. Niitä tyyppivikoja alkaa sieltä näkee, että ureat jäätyy talvella. Ja kyllä, joo, just näin. Joo. Koitetaan tuoda vähän pikkusen sitä meidän arkea vähän, että mitä me tehdään. Joo. Ja moni siitä on tuntunut tykkäävän, niin se on ihan kiva tehdä sitä. Mutta hei, käykääs nyt kommentoimassa, mitä mieltä te olette sähköautojen ja hybridien ja muiden korjaamisesta ja miltä nyt näytti tämä toiminta täällä Kokkolan autohuollossa. Ja käykää myös tykkäämässä videosta, käykää kommentoimassa ja käykää tilaamassa kanava. Ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Näin me tehdään. Nähdään siellä. Pöi pöi!